kenkeillä on se sisällys sellaista, että kun morsetusta, niin saatiin lyhennettyä niitä päivittäisiä tappioita. Hyvä. Joo, hyvä. Yes. Hyvä. Joo. Hyvä. Hyvä. Dreams of fun! Yes, yes, yes. Hyvä. Yes. Hyvä. Come on. Joo. Joo joo. Aivan. Yes! Hyvä. Yes! Sinne just. Hyvä! Juu. Yes. Yes! Joo, Hyvä. joo, joo. Pidä. Jalka ylös. Jalka. Yes. Yes, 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 hyvä. yes, yes. Come on. Hyvä. Joo, joo. Joo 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 joo! Hyvä. Kaiva. Kaiva! Yes! Kaiva. Oikein jalka. Ei tarvi enää siellä näköjään. Hyvä oikein. Noniin. Hyvä. Ai. Hyvä! Noniin. Yes. Yes! Se oli hyvä.